vuodesta 2003 oli liikaa ristiriitoja ja olin pahoin pettynyt. Menin merellä. Tarkoittaa siis tätä sukulaisten kesämökkiä siinä lähellä ja tapasin omat sukulaiseni ja sain avaimen ja luvan heiltä olla mökillä kesällä ja luvan viettää kesää rauhassa, mutta tämä rivitalo oli ihan lähellä. Soratietä vaan 5 kilometriä sen mökiltä Pienmeren rannasta ja ajoin soratietä mökille, jos on ihan erilaista merellä kesällä ja keväällä ja matkaa 5 kilometriä ja pyöräilin kesällä ja niin edelleen, soutuvene ja tämmöistä veneretkeä. Sain uida jopa mökillä tietysti, koska ketään ei siellä nyt ole kieltämässä ja lämmitin sauna useasti. Ja sitten saan paljon kalaa siellä.